Päivää. Moi moi, päivää. Mun pyyhkiä meni rikki. Tänään, niin siis kato tää. Tätä ei saa niinku, se on täältä kiinni jotenkin tiukasti. Okei, miten sä teit tälle? Mitä sä teit tälle? Pyyhin vaan aamulla, se oli varmaan niin jäässä, että se otti jotenkin kiinni. Hae se lasoli sieltä korin luota. Kaada sitä vähän siihen. Mä otan tuolla lasinpesunesteellä. Odota. Odottaa lasolia. Mä laitan vähän lasolia tähän. Sit ota huikka. Noin. Noin. Se antaa se lasolia. Lasolia vaan. Vähän lasolia. Irrottaa sitä jäätä. Nyt mä ymmärrän. Osaat sä korjata? Totta kai. Totta kai mä osaan. Totta kai. Kato, kun tuo lasoli vaikuttaa, niin se saattaa irrottaa Meidän se. pitää ensiksi odottaa, että tää lasoli vaikuttaa. Ja sit pitää irrottaa. Sä joit sitä. Mitä sitten? Mitäs sitten? Mä oon ottanut ihan vähän. Mä otin vaan ihan vähän. Täytyy miten kylmä tossa. Täällä on vähän kylmä. Noniin, nyt me kokeile. No niin, nyt meet kokeile. Kato, nyt se on vaikuttanut niin. Nyt meet kokeile. Onks sä työntekijä? Mä oon Työntekijä. Joo. Nyt sen pitäisi toimia. Koita, että toimiiko se. Koita, jos se toimii. Koita, niin sehän naarmuttaa mun lasi. Älyt sä? Tää koko paska lähti irti. Oisit heti sanonut. Oisit heti sanonut. Me tarvitaan uusi tämmönen. Niin, uusi tämmönen pitäisi nyt olla. Mä katon, onks mulla tossa takana, että mene sinne kaappiin ja kolistele ihan hirveästi. Ei ollut kuin tää vanha. Ei ollut kuin tää vanha. Hei, Ei tästä tuu mitään. Niin. Päivää. Anteeksi. Anteeksi.